Tiedoston poistaminen SkyDrivelta tehdään niin, että viedään hiiri sen poistettavan tiedoston päälle ja klikataan, ei klikata täällä alkupäässä riviä, vaan täällä myöhemmin keskellä riviä niin, että tuon koko rivin taustaväri muuttuu siniseksi. Ja kun se on tehty, niin tänne oikeaan reunaan ilmestyy vaihtoehtoja, joista yksi on tämä poista. Klikataan poista, jolloin Live varmistaa, että haluatko varmasti poistaa tiedoston, ja varmistetaan klikkaamalla OK. Jos halutaan poistaa kokonainen kansio, esimerkiksi tämä 01 koekansio, niin se tapahtuu vastaavalla tavalla. Nyt meidän täytyy mennä vaan pykälää ylemmäs tässä kansiohierarkiassa, eli tälle ylemmälle tasolle. Ja nyt kun tässä on näkyvissä nämä kansiot, joukossa myös tämä 01 koekansio, joka halutaan poistaa, niin taas klikataan tässä koekansio nimen rivillä hiiren vasemmalla, jolloin tämä tausta muuttuu siniseksi ja tänne oikeaan reunaan ilmestyy lisää työkaluja. Ja yksi niistä on tämä poista. Klikataan siitä. Ja nyt tulee varmistus. Ja todellakin kansio ja koko sen sisältö poistetaan pysyvästi. Niitä ei saa sitten enää takaisin. Näin.